lääkärinä toimin täällä Teurissa. Ja tässä nyt pidän sitten tällaista luentokeskustelua. Saatte osallistua, heittää kysymyksiä, jos joku asia alkaa kiinnostaa ja haluatte vähän tarkentaa. Kysykää ihmeessä, niin voidaan keskustella, vaihtaa siitä sitten ajatuksia. Tämän luennon tai tämän esityksen aiheena on aivovammaan liittyvät asiat. Ja lähdetään niitä nyt purkamaan tässä. Katsomaan sitä, että kuinka yleisiä nämä Suomessa ovat. Meillä arvioidaan vuosittain niin jopa 20 000 henkilöä saisi aivovamman, eri asteisen aivovamman. Osa näistä aivovammoista niin on lieväasteisia ja sellaisia, että eivät välttämättä hakeudu sairaalahoitoon. Arvioidaan, että ehkä kaikista näistä aivovammoista vain neljäsosa hakeutuisi terveyskeskukseen tai suoraan sairaalaan. Ja puolet kaikista niin on sitten tuossa ikäryhmässä, että verrattain nuoret henkilöt ovat se kohderyhmä, joka saa aivovamman. Ja jos ajatellaan sitä, että kuinka paljon Suomessa tällä hetkellä on sitten näitä eri asteisia aivovamman jälkitilakoteja, niin niitä voi olla jopa 100 000 suomalaista. Aika iso joukko. Tässä on kerrottu vaaratekijöitä, että kenelle aivovamma tulee. Alkoholi on yksi sellainen hyvin yleinen myötävaikuttava tekijä. Aika monesti kaadutaan tai pahoinpidellään alkoholin vaikutuksen alaisena. Ja tuo ikäryhmä on nimenomaan näin, että 16-vuotiaat siitä yli ja aina tuonne 25 ikävuoteen asti. Ja varsinkin miessukupuoli on hyvin edustettuna tässä. Että harrastetaan vaarallisia urheilulajeja, liikenteessä sanottuja asioita juuri tälle ikäryhmälle. Toinen ikäryhmä on tietysti yli 75 tai 70-vuotiaat kotona asuvat ja kotitapaturmat ovat juuri semmoinen kapitteli, eli ne ovat varsin yleisiä. Ja syynä on kaatuminen kotona, kompastuminen tai portaissa kompurointi. Mutta miksei tietysti myös pihamaalla, varsinkin talvisaikaan, kiukastutaan ja lyödään pää asfalttiin. Vaaratekijä on tietysti sellainen, voisiko sanoa, riskinottoon taipuvainen persoonallisuus. Helposti liikenteessä ylinopeudet kasvaa, otetaan turhia riskejä, ajetaan tieltä ulos, tulee ohituskolareita. Ja voi olla, että tämmöiset raisut urheilulajitkin liittyvät jollain tavalla sitten riskialttiiseen persoonallisuuteen. Lasketellessa otetaan turhia riskejä. Totta kai siihen ikään liittyy myöskin se, että nuorilla teini-ikäisillä ja parikymppisillä niin ei sellainen hallittu riskinotto välttämättä toimi ihan niin kuin vanhemmilla ja perheellisillä ihmisillä sitten myöhemmin. Tavallaan unohdetaan se, että tähän suoritukseen voi liittyä suuri loukkaantumisen ja vaaran riski. Ne asiat unohtuu siinä sen tekemisen huumassa. Pyöräily ilman kypärää, sitäkin vielä näkee. Valitettavasti myöskin ihan koululaisilla on muodissa se, että ei haluta pitää kypärää, kun siirrytään yläkouluun. Alakoululaiset pitää aika tunnollisesti vielä kypärää pyöräillessä, mutta heti kun siirrytään 7-luokalle ja yläkouluun, niin kypärät jää pois. Se on oikein semmoinen kirjoittamaton laki. Sitten te on tullut naurualaiseksi joutua. Se on varmaan aika pitkälti sitä, että se ryhmäpaine sanelee. Että ainakin omalla kohdalla ollut ainakin. Joo. Ei teillä on
ajoin on ajanut ilman kypärää, mutta ei ole mitään silleen ole sattunut. Mitä jos on kaatunut, niin yleensä se on polvet auki. Toisaalta on niin, että kun sitten täytetään 15 ja saadaan mopokortti, niin sittenhän se on ihan must-asia, että on se iso kypärä päässä. Se on ihan ilman muuta selvää, että silloin kaikki käyttää kypärää ja pyöräilijästä tai moottoripyöräilijästä totta kai käytetään kypärää. Mutta kun se olisi se polkupyörällä ajokin ihan yhtä tärkeä tilanne suojata pää. Niitä kaatumisia näyttää kuitenkin sattuvan aika monelle. Ylinopeudet liikenteessä, autolla ajo ilman turvavyötä, onhan näitä vaaratekijöitä. Eli kaikkia näitä asioita huomioimalla pystyttäisiin kyllä ennaltaehkäisemään monikin loukkaantuminen tai vamma. Sitten tässä vielä seuraavana sitten pohditaan, mikä se sitten tämä aivovamma on. Et milloin puhutaan aivovammasta. Silloin täytyy tietää, että on päähän kohdistunut isku ja tulee tässä mainittuja oireita. Että alussa voi olla tajunnan menetys, se voi olla hetkellinen tai sitten vähän pitempi kestoinen. Aivovammaan liittyy usein muistinmenetys ja eri asteisia henkisen toimintakyvyn muutoksia. Toisaalta vaikeissa, jopa keskivaikeissakin aivovammoissa saatetaan nähdä pään kuvantamistutkimuksissa jonkunasteisia paikallisia muutoksia aivokudoksissa. Tehokkailla magneettikuvausmenetelmillä voidaan erottaa jopa aksonivaurioita, eli tällaisia hermoradaston katkeamia. Ja isommillaan sitten nähdään ihan ruhjenmuutoksia. Ne voi näkyä pinjalaisena veden purkaumina, pistemäisinä petekkioina aivokudoksessa. Niitä voi olla eri kohdissa aivoa, riippuen siitä, että kuinka suuri energinen tuo vamma on ollut. Tai sitten saattaa muodostua ihan paikallisesti ja isompikin ruhjepesäkin, jossa on sitten siinä mukana veden purkauma. Puhutaan aivokontuusiosta. Vähintään yksi näistä kun on, niin ja sitten kun tämän vamman ajankohdan ja oireiden alkamisen välillä on selvä yhteys, niin puhutaan aivovammasta. Ja sairaalaoloissahan tehdään sitten aina jokaiselle aivovamman saaneelle tämä luokitus. Tämmöisiä asioita siinä testataan, silmien aukaisua, puheen tuottamista ja motoriikkaa. Sitten asiat pisteytetään ja sen perusteella luokitellaan aivovammat joko hyvin lieviksi. Hyvin lievissä saadaan täydet pisteet. Ja tähän ei liity tajunnan menetystä. Toki pieni muistikatkos saattaa siinä olla mukana. Jos sille ei ole tullut tämä tajunta on, mutta äly ei ole mukana, niin miten siitä luokitellaan? Joo, tarkoitatko sillä sitä, että heti vamman kaatumisen ja pään lyönnin jälkeen pystyt kuitenkin taju oli jonkin aikaa, sitten kun palasi takaisin silleen, niin se äly ei ollut mukana vielä. Kyllä. Sitten täytyy varmaan tarkastella myöskin näitä muita asioita, että jos mennään tuosta vielä ylöspäin, kun jos 15 tai 30 minuutin kuluttua siitä on voitu testata sinua ja on nämä toiminnot onnistuneet niin, että olet voinut aukaista silmäsi ja puheen tuottaminen on ollut ihan sujuvaa ja olet ollut aikaan, paikkaan ja itsesi ja tilanteeseen orientoitunut, eli tiedät mitä on sattunut. Kun minä itse kun minä muista siitä, kun sitä tapahtuneesta mitään oikeastaan parempi, niin todellakin voisi sanoa, että aikamoinen järkytys
olleissa, kun sai rassa tajunta pappalasta. Mitä hittomia täällä tiedä, minkä tautta minä olen täällä. Aivan, että oli aika sekava siinä tilanteessa vielä. Silloin puhua tämmöisistä asioista, että siinä olisi saattanut olla lievä tasoinen. Välttämättä et ihan ole saanut täysiä pisteitä. Pari pistettä on siinä jäänyt puuttumaan. Tajuttomuuden kesto on kuitenkin ollut selvästi alle puoli tuntia. Mutta näissä pään kuvantamistutkimuksissa niin ei olisi näkynyt sitten välittömästi mitään muutoksia. No, minulla oli vielä pään sisäinen verenvuoto siitä osumasta. Kuitenkin oli tämän kaltainen. Sitten aina kun vamma aiheuttaa kallon sisäisiä muutoksia, olipa ne verenpurkaumia sitten kovakalvon alaisia tai kovakalvon päällisiä, niin puhutaan sitten keskivaikeasta aivovammasta. Eli meillä on tietty tapa luokitella nämä vammat juuri näiden löydösten, oireiden, tajuttomuuden keston, muistimenetyksen pituuden perusteella. Ja mitä vähemmän saadaan pisteitä siinä äskeisessä Glasgow-luokituksessa, niin sitä vaikeampi aivovamma on kysymyksessä. Vaikeimmissa aivovammoissa niin tarvitaan leikkaushoitoa. Siellä sitten usein on kallon sisäisiä verenpurkaumia, jotka joudutaan tyhjentämään neurokirurgisen toimenpiteen. Aivovammoja luokitellaan eri tavoin. Tässä on 3 eri mekanismia, mitä aivoissa tapahtuu. Tämä diffuusi aksonivaurio on eräs vauriotyyppi, joka tulee sitten näihin pitkiin hermoratoihin. Ja tyypillisiä alueita ovat tuolla aivorungon väliaivojen ja aivokurkiaisen alueella olevat osat aivoista. Aivoruhjeita nähdään tyypillisesti etuosissa aivoja, aivolohkoissa tai ohimolohkoissa, riippuen siitä vamman suunnasta ja vamman iskun suunnasta. Selälleen kaatuessa liukkaalla alustalla, kun takaraivo lyödään maahan, kovaan maahan, niin silloin voi tulla verenpurkama ihan tänne kovakalvon alle tai kovakalvon päälle, puhutaan subduraali- tai epiduraalivuorosta, mutta sitten yleensä seurauksena on tämmöinen vastaisku tänne otsalohkoalueelle ja voidaan nähdä verenpurkaumaa otsalohkoissa aivojen sisällä. Aivokuroksen ulkopuoliset vauriot ovat juuri näihin vuotoihin liittyviä. Näiden edellä mainittujen kovakalvon ulkoisten ja kovakalvon alaisten vuotojen lisäksi verenvuotoa voi tulla lukinkalvon alta. Tuossa kuvassa nähdään lukinkalvo, joka on siis tämä seittimäinen rakenne täällä, jossa ne aivovaltimot ja aivolaskimot kulkee ihan heti välittömästi tuonne aivokudoksen ja aivokuorikerroksen päällä. Tässä on se lukinkalvo. Näin lukinkalvon alainen tila on täällä. Ja sitten kun tulee subduraali, niin kovakalvon alainen vuoto, niin se vuoto purkautuu tähän tilaan. Missä siellä on se heijastuskalvo? Mihin näkö heijastuu? Näköaivokuori. Niin, tai missä kohdassa se on? Katsotaanko tuolta. Näköaivokuori tulee sitten tänne taka-aivolohkaan. Täällä. Iso takaraivossa. Joo. Okkipitalilohkoissa on näköaivokuori. Ja kun tässä on kyseessä oikea aivopuolisko tässä katkaistu. Tämä on magneettikuvaus ja on otettu puolivälistä aivot näkyviin. Ja oikealla aivopuoliskolla juuri tämä sisäpinta tällä alueella niin muodostaa näköaivokuoren. Aivot ja pääkalvokin on aika hyvin verisoitettu, että mikä tahansa
kolhupään alueelle, niin aiheuttaa välittömästi tietysti kuhmun, mustelman ja veri purkautuu sitten kallon ulkoisista pienistä suonista, niin se sitten johtaa tämmöiseen kallon ulkopuoliseen ruhjeeseen ja kuhmuun. Suuri vaara siitä, että pääsee vedenvuorosta on just se paine käsitys. Totta kai näin siinä käy, että jos sitten tapahtuu tämmöinen kovakalvon ulkoinen tai kovakalvon alainen verenvuoto, niin tällä puolella ei ole tilaa, kallo tulee vastaan, mutta aivot antaa periksi ja sitten tulee tällainen painevaikutus tänne ja aivot joutuu puristuksiin. Pahimmillaan se voi johtaa siihen, että aivoselkäydin nesteen kierto häiriintyy tai pysähtyy kokonaan, mikä johtaa sitten aivojen turvotukseen. Ja se on aina hengenvaarallinen tilanne. Ja tämmöisessä painetilanteessa on tärkeää, että se veren purkaava päästään sieltä tyhjentämään. Se tehdään sitten kraniotomia, että pieni porareikä, neurokirurgi imee sen veren purkaavan pois ja laittaa sen väliaikaisen suntin letkun, että se mahdollinen neste, joka vielä voisi sinne kertyä, niin ei aiheuta enää ongelmia. Voi että perre, tähän nää, ja mietin, vaan nää, kun lääkärit tekevät, mikä tässä kohdalla on, niin ne ei kovin pieniä ole nää. Sitten voidaan kyllä joutua jossain tilanteessa tekemään ihan tämmöinen puolittainen kallon luun poisto. Poistin multa. Oli 9 kuukautta hiilityppi jäässä ja laittoi saman luun takaisin. Näin on, koska se aivojen turvotus saattaa äkisti nousta ja on todella henkeä uhkaava tai se voisi aiheuttaa huomattavan invaliditeetin, pysyvän vaurioitumisen ja toimintakyvyn laskun, ellei sitä tehtäisi. Eli poltetaan iso osa kallon luusta. Se lähtee viiltä usein täältä ihan keskilinjasta ja käytännössä niin tuommoinen 10 kertaa 10 senttiä kokoinen palaa kallosta pois. Ulottuu tänne ihan ohimo lohkoon asti tai korvan yläpuolelle asti. Minä jään voimakkaaselle lääkärille. Silloin aivot, niille annetaan tilaa laajentua. Aivot turpoaa, silloin painetta. Se pullottaa sitten sen aukon yläpuolelle ja annetaan tilaa toipua. Ja aivojen toiminta yleensä palautuu sitten siinä ajan oloon, kun annetaan vielä turvotusta vähentävää lääkehoitoa. Joo, sen totta varmaan minä olikin vähän sekavassa kunnossa alussa. Ja tehollahan siinä joudutaan myös pitämään nukutuksessa tämmöisessä tilanteessa. Ja se kallon luu voidaan asentaa paikalleen sitten muutaman kuukauden kuluttua. Nykyään pyritään siihen, että mahdollisimman pikaisesti voitaisiin kallon luu laittaa. Koska se oma kallon luu on paras asentaa, se ihan määrättömiä aikoja ei säilytyksessä pysy, pakkasessa se säilytetään ja parhaassa tapauksessa onnistutaan laittamaan uudestaan. Joskus se ei kuitenkaan toimi se oma kallonluu ja sitten joudutaan asentamaan sellainen keinopala siihen, mitä valmistetaan tuolla. Amerikoissa ainakin ja taitaa olla Sveitsissä kanssa tämmöisiä titaanikappaleita, seoskappaleita. Sieltä tuli kirja, että jos se tulee pehmyt kohta, niin pitää mennä, niin ottaa sen pois ja laittaa takaisin. Näin varmaan varoitellaan, että joskus se alkaa sitten siitä saunakohdasta syöpymään se kallonluu, että se jotenkin reagoi nyt siihen toimenpiteeseen. Verenkierto todennäköisesti ei ihan palaudu ihan semmoiseen kuntoon, mikä riittäisi kyllä sitä leikkausalueen luukudouksen kuntoa ja sitten tällainen syöpymisprosessi käynnistyy ja se saattaa pehmentyä se kallonluu siinä jossain tilanteessa. Sitä yritetään usein sen paikalle asentamista niin laittaa mahdollisimman nopeasti siinä, kun tilanne on vakiintunut. Joo, näitä ei tuossa ihan välttämättä käy läpi. Mutta sitten aivovamman
jälkitilaan liittyviä oireita, että millä tavalla nämä aivovammat myöhemmässä vaiheessa ilmenee, mitkä tekijät vaikuttaa sitten siihen, että onko se kuinka hankala ja toimintakykyä rajoittavaa. Ja tiedetään, että vammaa edeltäviä tekijöitä, jos on esimerkiksi ollut aikaisempaa alkoholin käyttöä, niin näillä on vaikutusta siihen, että kuinka hyvin toipuu aivovamman jälkeen. Myös vammaa edeltänyt persoonallisuus vaikuttaa siihen. Varsinkin käytöshäiriöiden osalta niin on merkitystä sillä, että onko ollut äkkipikainen, keskittymiskyvytön tai aloituskyvytön ennen vammautumista. Kaikki nautintoaineiden, huumeiden käyttö, historia täytyy aina selvittää. Näillä on merkitystä siihen, että kuinka hyvin voi toipua aivovammasta. Iällä ja sukupuolella on myös jonkin verran merkitystä, kuten koulutustasollakin on merkitystä siitä, että kuinka hyvin toipuu. Huonoon toipumiseen vaikuttavia tekijöitä on tietysti se, että kuinka vaikeasta vammasta on kyse ja sekin, että onko osattu arvioida oikein se vamman vaikeusaste. Jossain tilanteessa saattaa mennä sairaalassakin vähällä huomiolla sellainen tilanne, jossa ei ole primäärivaiheen eli sen ensivaiheen tajuttomuutta. Ja ne oireet ilmenee vasta sitten, kun palataan normaaliin arkeen tai saatetaan jopa palata takaisin työelämään. Ja vasta siinä vaativassa testitilanteessa, kun joudutaan selviytymään työelämässä, niin sitten ilmenee niitä oireita. Usein ne ovat väsymyksen, keskittymiskyvyttömyyden, hahmotuskyvyn, ehkä muistin ongelmia, jotka tulee esille vasta siellä koko päiväisessä työssä. Niitä ei välttämättä pystytä tunnistamaan riittävän tarkasti sairaalassa tai poliklinikalla seurantakäynnin yhteydessä. Ja tietysti kaikki nämä tämmöiset aiempi psyykkinen tila, mikä on ollut, jos on ollut pitkäaikaista masennusta tai on ollut joku psykoottinen vaihe edeltävästi, niin näillä on tietenkin merkitystä heikentävät aina toipumista aivovamman jälkeen. Lyhyesti voisi sanoa sen, että mitä lievempi, niin sen paremmin tietysti toivutaan. Ja tällä Glasgow-asteikolla, jos on vähintään 13 pistettä, eli puhutaan lievästä aivovammasta, niin lähes kaikki toipuu erittäin hyvin vuoden sisällä. Toki joitain oireita voi jäädä. Ehkä se väsymysoireista on yksi sellainen tyypillisin, joka jää vielä voi jäädä pitemmäksi aikaa. Mutta ihan oireettomiksikin toipuu jopa 85% lievistä aivovammoista. Ja prosenttiluku on sitä pienempi sitten, että vähänkin saa pisteitä tuosta. Eli tämä Glasgow-mittari on melko hyvä ennustearvoltaan siinä ihan alkuvaiheessa. Näistä oireista nämä saattaa olla hyvin tuttuja monelle teistä. Lievissäkin aivovammoissa on tyypillisiä ongelmia. On nimenomaan päänsärky, huimaus, tasapaino-ongelmat, niskakipua toki voi olla, riippuen vähän siitä mikä on se vammamekanismi, että tällaisissa heilahdusvammoissa on usein sitten niskatkin venähtävät. Sieltä sitten voi johtua pitkäaikaisia, vuosia kestäviä niskakipuongelmia. Väsyvyys, kuormituskyvyn heikentyminen, eli kuormittuu varsinkin henkistä ponnistelua vaativissa tehtävissä tai puhuessa
tai kun joutuu johonkin lukemiseen keskittymään tai seurustelemaan vieraiden ihmisten kanssa. Ainakin se vaikka kotiväen kanssa joutuu asioita selvittämään sanallisesti, niin tämmöiset tilanteet monesti sitten tuntuvat aiheuttavan väsymystä. Ja mitä vaativampi tehtävä, mitä pitkäkestoisempi suoritus, jos puhutaan vaikka työelämään paluusta ja siellä selviytymisestä, niin siellä varsinkin sitten tulee usein tämä väsyvyysongelma esille. Ja mikäli on aivoruhjeet jo siinä primaarivaiheessa, eli aivovamma on ollut vaikeatasoinen, niin vähintään keskivaikeassakin voidaan nähdä jo näitä tietokonekuvauksen tai magneettikuvauksen kanssa tehtyjä havaintoja, että siellä on ruhjevamma tai paikallinen pesäkevaurio, niin nämä aiheuttaa toispuolioireita. Eli voidaan nähdä halvausoireita joko kädessä tai jalassa tai aivohermojen alueella, jos vaurio on aivorumman alueella. Vasemman aivopuoliskon vaurioissa, ohimolohkovaurioissa tai otsalohkon vauriossa niin tulee sitten kielellisen suoriutumisen ongelmat, puheen tuottamiseen liittyviä ongelmia tai lukemiseen, kirjoittamiseen liittyviä vaikeuksia. Paitsi sitten tämmöisiä motorisia ongelmia tai tuntohäiriöitä, jotka nyt ihan ovat näkyviä vaikeuksia, niin sen lisäksi voi olla näkymättömiä, toisen silmälle näkymättömiä ongelmia, kuten hormonitoiminnan muutoksia. Varsinkin aivojen pohjaosien vaurioissa tulee hypotalamuksen aivolisäkeakselille esimerkiksi tämä aksonivaurio, diffuusiaksonivaurio aivojen pohjaosissa voi vaurioittaa hypotalamus aivolisäkeakselia ja sitten eräänä ongelmana on liikaeritys, virtsaliikaeritys, pissattaa hyvin runsaasti, jopa useita litroja päivässä. Se on yksi esimerkki tämmöisestä hormonitoiminnan häiriintymisestä. Mutta myös autonomisen hermoston häiriöitä tulee väliaivojen aivorumman alueen vaurioissa. Ja nämäkin sitten ovat sellaisia, jotka ei välttämättä näy toiselle, mutta ovat hyvin selkeitä ja kiusallisia. Voivat olla verenpainesäätelyyn liittyviä ongelmia, ortostaattista huimausta, eli verenpainesäätely ei mukaan pystyy noustessa. Voi olla tiheälyöntisyyttä, sydämen lyöntinopeuden säätelyvaikeutta. Joskus tulee jopa tämmöisiä toispuolioireita, että toinen puoli, yleensä se puoli, jos tähän liittyy toispuoli halvausoireita tai tuntopuutoksia, niin sitten se puoli saattaa myöskin paleilla herkemmin. Tai on kuumotusta toisella puolella kehoa. Tässäkin tapauksessa kyseessä on tämmöinen autonomisen hermoston häiriö. Ja rakon toiminnan, suolen toiminnan häiriöitä voi olla myös merkkinä autonomisen hermoston häiriöstä. Aivopudoksen paikallisessa vauriossa, kun puhutaan tämmöisistä pesäkeruhjavaurioista, niin eräs ongelma on epileptiset kohtaukset. On arvioitu, että noin 15% aivovamman saaneista saa jossain vaiheessa epileptisen kohtauksen. Ja mikäli tällainen kohtaus tulee, niin se on merkki siitä, että aivoissa on herkistynyt tilanne sähköiseen purkaukseen, jota aivot itse ei pysty hallitsemaan. Ja tämmöinen yleistynyt sähköinen purkaustoiminta johtaa tämmöiseen paikallisalkuiseen epilepsiaan, koulistuskohtaukseen. Se voi näkyä lievimmillään pienenä nykinänä, se voi tulla käteen, sitä voi olla kasvojen alueella, silmää voi vetää, puhe saattaa katketa, tajunta voi hämärtyä. Tai se voi siitä mennä eteenpäin, se voi yleistyä ja johtaa ihan
tajunnan menetykseen ja yleiseen kouristeluun. Silloin kouristaa ja ramppaa koko keho. Lievimmillään kyseessä voi olla tämmöinen poissaolokohtaus, jossa toiminta hetkeksi pysähtyy, kestää ehkä muutaman sekunnin ja sitten sen jälkeen tilanne on ohi. Joku saattaa huomata vierellä olijaa, että toiminta pysähtyy ja jää tuijottamaan hetkeksi eteen, että jotain oli äsken pialla. Se ei välttämättä jää muistiin eikä tule tietoisuuteen, että tämmöinen tilanne oli äsken. Osa kohtauksista voi sattua yöllä nukkuessa ja niitä ehkä pystyy havainnoimaan vain se vierellä oleva nukkuja, jos sattuu heräämään. Yksikin tämmöinen epileptinen kohtaus aivoruhjevamman jälkeen on merkki siitä, että tarvitaan epileptinen lääkehoito, kohtauksia estävä lääkehoito, koska nyt aivot ovat vaurioituneet ja ovat alttiissa tilassa saada jossain vaiheessa toisenkin kohtauksen, kolmannen ja niin edespäin. Uusiutumisriski on silloin selvästi suurentunut ja lääkityksen aloittaminen on tärkeää. Tietääkö te ketä voi tuollaisen kohtauksen saada tuollaisen aivotavoittaman jälkeen, niin onko se mitään aikaa, onko sitä tutkittu, että millä aikavälillä semmoinen tulee, jos tulee? Joo. Sitä ei ihan välttämättä pysty sitten ennustamaan. Kun niitähän voi tulla muutenkin, vaikka ei ole mitään sattunut. Toki on kuitenkin harvinaisempaa, että ihan aikuisella ihmisellä alkaisi epileptinen kohtaus. Ilman tuohon niitä tulee. On toki, se on mahdollista, mutta sitten jos on ollut aivovamma ja sen jälkeen tulee kohtaus, joka on paikallisalkuinen ja me tiedetään, että siellä on juuri kyseisellä aivopuoliskolla aivoruhje ja tämä paikallisalkuinen epileptinen kohtaus johtaa sitten tyypillisiin oireisiin, jotka tulee sinne vastakkaiselle puolelle, joko kasvojen alueelle tai raajoihin. Se alkaa tämmöisen mykinänä. Niin siinä on niin selvä yhteys, että me tiedetään siitä, että se on sen aivovamman aiheuttama epilepsia, sekundaarinen epilepsia. Mutta sitä ei osaa kukaan sanoa, että kuinka kauan siihen voi mennä, että se tulee jos on tullakseen. Se on aika vaikea ennustaa, että kuinka, koska kaikki ei saa, vaikka olisikin aivoruhje, kaikki eivät saa epileptisiä kohtauksia missään vaiheessa. Mutta noin 15% niitä sitten saa, osa saa. Ja varsinkin vaikeissa tilanteissa niin ne on tyypillistä, että ne tulee siinä ihan sairaalahoidon yhteydessä melko aikaisessa vaiheessa. Ensimmäisten päivien tai ensimmäisten viikkojen aikana. Ja silloin se lääkehoito aloitetaan siellä sairaalassa. Se tiedetään, että jos ensimmäinen kohtaus tulee vasta useiden viikkojen kuluttua vammasta, niin sitä alttiimpi on saada uusiutuvia kohtauksia myöhemmin. Ja sitä tärkeämpi on tietysti aloittaa epileptinen lääkitys siihen suojaksi. Oli ikinä syönyt mitään lääkettä, mitään estolääkettä eikä mitään. Ja tästä on 1,5 vuotta, kun mulle sattui. Ja se oli se diagnoosi paha aivoa. Minkäännäköistä kohtausta. Ei silloin eikä sen jälkeen. Eikä syö mitään lääkkeitä. En ole syönyt koko aika. Olet päässyt jo kuiville. Eli sä olet ylittänyt sen vaaravyöhykkeen. Tätä mä just tarkoitin. Joo. Juuri näin, että mitä pitempi aika kuluu siitä vammasta kohtauksettomana, niin sitä epätodennäköisempää on se, että niitä enää myöhemmässä vaiheessa tulisi. Että se prosessi, aivoissa toipumisprosessi on edennyt sillä tavalla hyvin, että tällaista hallitsematonta sähköistä purkaustoimintaa ei siinä arpeutuneen aivokudoksen ympärillä pääse tapahtumaan. Toki jos sitten tulee tämmöisiä uusia altistavia tekijöitä, vaikka kuumetauti, kova korkea kuume tai on sitten reilumpaa alkoholin käyttöä ja oikein hankalat krapulaoireet, niin nämä voisi altistaa kyllä sitten saamaan kohtauksen.
jopa herkemmin kuin henkilölle, joka ei olisi aivovammaisia. Toki täytyy muistaa, että kuka tahansa voi korkean kuumeen seurauksena niin saada kohtauksen. Tai sitten jos on näitä tällaisia hankalia krapulaoireita, jossa alkoholi poistuu verestä ja tilanne aivojen kannalta on vähän epäedullinen, niin nämä tilanteet altistaa kyllä saamaan tyyppisiä kohtauksia pakeroja. Mä oon välttänyt tuon krapulan sillä, että krapula tulee aina, mutta minä määrään päivän. Mistä se johtuu, että ne krapulaoireet on niin kovat, jos ottaa alkoholia? Ei tarvitse paljonkaan ottaa, niin tulee aivan älytön. Mihin se pohjaa? Ei välttämättä. No mulla on, niin on kuullut muiltakin aivovammaa saaneilta, että herkemmin siis, ja se on ihan erilainen kuin perinteinen rapula. Niin mihin se pohjaa? Joo, onkohan tuota edes tutkittu, mutta mun veikkaukseni on se, Minä voi että lähteä tutkimukseen. Koikka niin. Huomenna aamulla vai? Että se riippuu milloin, kuinka paljon minä juon. Varmasti monet muutkin seikat, esimerkiksi tuommoinen huumetauti, sehän vaikuttaa terveellekin aivotoimintoihin, voi aiheuttaa huimausta ja pahoinvointia. Todennäköisesti aivovamman saaneilla se vielä korostuu. Ja sama varmasti myös alkoholin vaikutuksella, että sen vaikutukset korostuu ja se krapulavaihekin on voimakkaammin aistittavissa. Miten, kun minun sanot pääossa, mutta minulta tämä krapula riippuu ainakin siitä, kuinka paljon minä juon. Tai itselläni, jos pieni määrä juon, niin ei oikein minkään monta kuin krapulaa. Niin miten se selittää? Niin pienet määrät eivät aiheuta, varsinkaan jos on jonkin verran tottunut alkoholin käyttöön. Pieni määrä ei aiheuta sitten enää krapulaa. Ja kyllä sitä tiedätte, kun juon liikaa, kuinka zombimainen olo aamulla. Tässä on hyvin yleisiä oireita, mitä varmasti aika moni sitten on jossain vaiheessa, joihin on törmännyt. Nämä neuropsykologiset oireet ja se epänormaali väsymys lienee yleisin oire aivovamman jälkeen, riippumatta siitä, että onko kyseessä minkä asteinen aivovamma. Ja rasituksen sietokyky, se heikkenee ja sen toipuminenkin on usein vain osittaista. Kaikilla ei rasituksen sietokyky palaudu entiselle tasolle. Keskittymisvaikeudet, vaikeudet pysyä tarkkaavaisena, kun on tämmöisiä vaativia tilanteita, joissa joutuisi kiinnittämään huomiota useampaan kuin yhteen asiaan. Nämä ongelmat ovat yleisiä. Muistitoiminnan häiriöitä, oppimiskyvyn heikentymistä ja tämmöistä tehottomuutta oppimisessa. Joutuu kertaamaan opittavaa asiaa useammin kuin normaalisti. Nämä on nyt yleisiä oireita, että nämä ei ole siitä, että minne alueelle se on tullut täällä. Joo, nämä on ihan yleisiä. Onko sulla semmoista, missä käydään vielä niitä erikseen läpi, että mikä on tyypillistä kyseisen alueen kannalta? Katsotaan mitä tässä tulee. Joo. Ja sitten voit toki kysyä vielä sitten, jos on omakohtainen kokemus. Osa näistä tässä luetelluista liittyy kyllä sitten niin tämmöiseen aivojen etuosien vaurioon, kuten aloitekyvyttömyys, suunnittelukyvyn heikentyminen ja myöskin sellainen toimintojen sujuvan ohjaamisen, eli kun on joku monivaiheinen tehtävä, että miten aloitan ja miten jatkan sitä ja saan sen loppuun suoritettua, niin se voi olla hitaampi se tehtävä nyt kuin aikaisemmin. No kyllä itselläni en, että tätä pääosumani tuo muistunut, mutta ei häirinyt tuo myös oppimiskyvyn heikentyminen, se minulla on ollut silloinkin, mutta se jutulista minun Aspergeristä. Että muisti välillä, että minä joudun, esimerkiksi kun annetaan tehtävä, niin minulla kannattaa antaa 2 tehtävää kerralla, kun minä unohan se toisen. Ja sitten koulussa välillä se keskittymishankkaluus on ollut. Joo, näin varmasti usein on, että silloin kun on päivän
aikana pitää yrittää tehdä vaativia monivaiheisia tehtäviä, niin on hyvä, jos ne pystyy pilkkomaan tämmöisiä osasuorituksia, että tekee sen ihan asian kerrallaan, sitten siirtyy toiseen. Ei se kyllä mikään silleen muuttunut tässä mallasta kuin ennenkin. Joo. Itse olen huomannut tuossa ajatteluhitaus ja juuttuminen ja tämmössä, niin aiemmin on ollut tämmöiset tekniset ratkaisut, niin ne on verrannut sitä, että pistettiin se ratkaisu vaijerin päähän tuonne. Ne vetää se tulee heti. Silleen oli aiemmin, mutta nyt siihen pistetään semmoinen kuminaa. Sitä saa vetää ja sit saa jäädä polttamaan. Kyllä monessa tapauksessa sieltä tulee, mutta se voi tulla aika pitkällä viiveellä. Et ne on semmosia hyvinkin ärsyttäviä, itteensä ärsyttäviä kuvioita. Ja sitten samoin tuo sanojen löytäminen, että sitä ei välttämättä kaikki edes huomaa, että jää jotain sanaa hakemaan niin muuta, mutta sitten se itse huomaa, että joku jää. Ne on sitten taas semmoisia itseensä ärsyttäviä piirteitä monessa tapauksessa. Prosessori toimii hitaammin kuin normaalisti. Tämä on varmasti kaikissa tämmöisessä uuden tiedon käsittelyssä esille tuleva ongelma. Eli uutta tietoa käsitellään, muokataan ja opitaan hitaammin kuin normaalisti. Aika tyypillisesti tämmöisiin aksonivaurion jälkeisiin tilanteisiin liittyvät ongelmat. Joo, mutta aika paljonhan tässä yleisiä oireita on sitten ihan tämmöisiä tavallaan niin kuin tämmöiseen vuorovaikutukseen, ihmisten väliseen kontaktiin liittyviä ongelmia myös. Sitten kun se jotkut mies on, mäkin aikaisemmin mitä Asperger on, niin minulle se oli ei ole luonnollista jo minulle. Niin aivan, sinä tunnistat sen itsessä sillä, että... Niin, minulla on lievä, mutta kuitenkin se vaikeuttaa meikäläinen se sosiaalista elämää. Joo, kyllä. Ja toisin silleen sen, ei älyä silloin, mutta sitten jälkeenpäin ymmärtäni isken kyllä sellainen vittu. Joo, kyllä. Sitten tunteiden hallinnan vaikeus on yksi sellainen, että varsinkin aivan etuosien vaurioissa saattaa tulla sellaista jopa pakkoitkua. On tunneherkkä, ei tarvitse oikeastaan juuri mitään tapahtua. Vaikka kehutaan, niin saattaa puskattaa itkua. Pahimmillaan se on sellainen hyvinkin hankala ilmiö, josta henkilö itse kärsii aika paljon. Ei ole mitään aihetta itkeä, niin kuitenkin ne tunteet on niin pinnassa sitten, että niitä ei pystytä hillitsemään, vaan se näkyy sitten tämmöisenä itkun purskahtamisena. Harvemmin ehkä toisinpäin, että tämmöistä pakkonaurua. Sitäkin joissakin tämmöisissä aivojen etupohjausvaurioissa sitten tuleekin esille. Mutta toisaalta sitä kritiikittömyyttä, että sekin liittyy aivojen etupohjausvaurioon. Että ei ehkä ole sillä tavalla huomioon-ottavainen sosiaalisissa kontakteissa ja saattaa puhua läpi ja päänsä niin sanotusti, että ei pidä sitä tämmöistä kontrollia siinä, että mitä puheessa niin toisen ja seurassa puhuessa niin varsinkin, mitä sitten tulee sanottua. Eikö se ole ihan normaali? Vaikka mitään sattuu. Niin. Toisilla. Toisilla on, kyllä. Ja katsopahan siitä selittää sitten niin. Ja katsopahan siitä se selittää niin. Ja kun vahingossa sanoi sitä älyä, kun ottaa sitten korjata sitä hommaa, niin eipä oikein mene läpi. Just on. Kuten tuossa varmaan monet ymmärtää, niin nämä ovat monet tämmöisiä asioita, jotka ovat aika yksilöllisiä sitten. Että on luontaisesti toiset hyvinkin pidättyväisiä, eivät näytä tunteitaan. Ja näillä asioilla on merkitystä sitten, kun saa aivovamman. Ehkä voi sanoa niin, että jotka ovat olleet tämmöisiä ulospäin suuntautuvia ja hyvin kärkkäitä ilmaisemaan itseään, niin heillä se saattaa korostua entisestään sitten aivovamman jälkeen. Ei ole senkään vertaan sitä kontrollia sitten pidätellä, mitä puhuu. Voihan se mennä toiseen? No periaatteessa voi, että näitäkin esimerkkejä kyllä on.
jotka sitten ovat muuttuneet aika hillityiksi, jopa apaattisiksi, aloitekyvyttömiksi. Et toki se on mahdollista, ja nimenomaan juuri tämmöisissä etuosien, aivojen etupohjaosien vaurioissa, niin apatia ja aloitekyvyttömyys, jopa tämmöinen adynaamia, että ei saa itse ollenkaan liikkeelle, niin se saattaa kehittyä hyvinkin näkyväksi ja merkittäväksi toimintakykyä rajoittavaksi piirteeksi. Tässä ei ole puhuttu neuropsykologisia oireita, mutta juuri näissä vaurioissa, jotka kohdistuu tuonne aivojen etupohjaosiin, niin sillä saattaa sitten tulla myös tämmöistä ihan hillitsemätöntä syömishimoa, makean himoa, että syö ihan kaiken, minkä edestään löytää. Siellä sitten nälän tunne, nälkäkeskukset eivät enää toimi kunnolla ja voi ahmia kaikki pöydästä, mitä näköpiirissä on, ja tulla sitten heti puolen tunnin kuluttua syömään lisää. Voi se vaikuttaa muuhunkin kuin syömiseen? Voi. Seksuaalisiin toimintoihin voi vaikuttaa. Usein liittyy siihen syömishimoon myöskin sitten tämmöinen seksuaalisen toiminnan häiriintyminen. Onko se häiriö, jos ei mikään riitä? Kyllä se aivovuoman jälkeen on merkittävä häiriö. Ja koko ajan on pikkunälkä vai? Teillä toisella koko ajan pikkunälkä koko ajan. Joo. Sosiaalisessa kanssakäymisessä varmasti hyvinkin haitallisia piirteitä sitten. Ja hyvin tiedetään, niin aivovammat aiheuttaa usein perhedynamiikkaan ja siihen parisuhteeseen ja ongelmia eriasteisesti, jotka johtuu näistä neuropsykologisista ja neuropsykiatrisista häiriöistä, käytöshäiriöt, ärtyisyys, äkkipikaisuus, luonteen muuttuminen. Ne heijastuvat aika nopeasti sitten siihen, että miten perheessä selviytyy, miten parisuhde toimii. Voiko se, kun tulee muut, voisiko mennä niin pahaksi semmoinen skitsofreeniaksi? Voiko se mennä niin pahaksi? On sekin mahdollista, että se on valkea tämmöinen psykoottinen häiriö tämmöisen aivovamman jälkeen. Ja tässä onkin sitten mainintoja niistä nämä käyttäytymis- ja tunne-elämässä muutokset. Ja näillä on merkitystä sitten siinä kuntoutumisprosessissa, että jos halutaan palata takaisin työelämään, omaan työpaikkaan, tai sitten haluttaisiin kouluttautua johonkin muuhun työhön, niin kuinka siellä työyhteisössä pärjätään, niin näillä on suuri merkitys. Miten sitten tuossa, itsellä on tällä hetkellä tuo työkokeilu menossa vielä ja miettii sitä työn laatua ja muuta, niin ehkä ei välttämättä ole entiseen työhön. Sitten kuitenkin jos haluaa uudelleen koulutuksen kautta niin kun työelämään palata, niin siinähän tietysti tulee haasteita tietysti ei ole pelännyt ikinä, että siinä kohti voi tämä itsesuojelu vaistona jonkun verran pettää, jos lähtee sitten uudelleen koulutusta hakemaan. Sekään ei niin kuin tunnu kuitenkaan millään muotoa järkevää, että lähtisi itseensä kouluttamaan työttömäksi, että sitten kuitenkin täytyisi olla sellainen se ala, että se tietysti onhan siinä tietysti näitä opiskelukeinoja kuitenkin, että meillä pystyy sitten sitä muistia harjoittamaan. Joo. Ja tuollaisessa tilanteessa, että jos nyt ihan lähdetään opiskelemaan ja kouluttautumaan uuteen ammattiin ja näin poispäin, ja varsinkin sitten työkokeiluvaiheessa, niin voi olla arvokasta olla sen aikaa neuropsykologisessa seurannassa, että voi sitten niitä ongelmia, joita kenties työnohjaaja tai työpaikan edustaja tai itse havaitsee, niin voisi keskustella niiden merkityksestä neuropsykologin kanssa. Mitä niiden asioiden kanssa voidaan tehdä? Haittaako ne työssä selviytymistä? Ja onko ne asioita, joita voidaan sitten ohittaa jollain tavalla? Ja
joka tapauksessa saada sitä tämmöistä vuorovaikutusta sitten kuntouttajan kanssa. Joo, no, meillä ei ainakaan ole missään vaiheessa ollut edes puhetta, että neuropsykologi olisi edes mukana tässä kokeilussa, että ainut taho on työterveyslääkäri ja suoraan sanottuna hän on kyllä välillä ollut tästä tilanteesta pihalla kuin lintuvalta. Hän ihmetteli ensimmäisenä sitä, että ne on sairaslomalla, ne menee töihin, töissä, sairaslomalla, töissä. Se oli niin kuin, ei hän ollut mitään käsitystä, että tämä työkokeilu esimerkiksi tapahtuu sairausloman puitteissa. Ja sitten kun lähdettiin jatkamaan sitä, niin nyt menee silleen, että vakuutusyhtiö muutti tämän niin tapaturmaeläkkeeksi. Niin. Vähän niin kuin sillä tavalla hankala tilanne, että jos työterveyslääkärillä ei ole oikeasti mitään käsitystä, että miten tässä hommassa pitäisi edetä. Ei ole missään vaiheessa edes puhuttu, että neuropsykologi voisi olla tässä niin kuin mukana suunnittelemassa tai sitten. Se on ihan yleistä. Miten sä sitten, kun otit esille sen, että sit kun lähdettäisiin kokeilemaan, niin itsellä varmaan sama pohdinta päällä, että kun omalla tavallaan, jos ei se työkokeilun kautta mene ja haluaisi lähteä opiskelemaan, niin kuka siellä enää korvaa sitä? Neuropsykologinen kuntoutus 40 kertaa alkaa olla takana sitten. Ja miten sitä ihminen sit saa sen tiedon ja kuka sitä niin kuin vie käytännössä eteenpäin? Käytännössähän nämä asiat pitäisi aina koordinoida siinä keskussairaalan poliklinikalla, jos niitä seurantakäyntiä vielä on ollut. Tai sitten onko siirretty seuranta jonnekin toisaalle, onko se työterveyshuollossa tai sitten oman lääkärin. Siinä vaiheessa ei enää ole, kun ei ole sitä työpaikkaa, eikö niin? Sitten kun lähtee opiskelemaan, niin ootko sä niinku ihan tyhjän päällä sielläkin? Tai olenko minä? Pystyy järjestämään, että se opiskeluvaihe olisi kuntoutusrahalla, että jos ei ole työkykyinen, ei pysty palaamaan entiseen työhönsä, niin silloin on sairauspäiväraha tai kuntoutustuki. Jos lähdetään esimerkiksi vakuutusyhtiön kautta, vakuutusyhtiön tukevana hakemaan koulutuspaikkaa, uudelleen koulutetaan, niin silloin tämä pitäisi tapahtua se kuntoutustuen suojissa. Ja vasta sitten, kun tiedetään, että pystyy hankkimaan ammatin, pystyy selviytymään työssä, niin sitten on työkykyinen. Joo. Sitten taas tulee tämä toinen puoli, että kuka tekee arvion siitä, niistä valmiuksista, että selviytyy siitä työstä, koska kukaan neuropsykologi ei ole niin taitava, että se tietää kaikkien ammattien vaatiman niin kuin osaamisen, eikö niin? Kyllä. Ja työnantajapuolella taas ei välttämättä ole osaamista muuta kuin, Joo. siis niin kuin sanoit siitä, että voihan ne kirjoittaa lausunnon. No mitä se kertoo viime kädessä? Että mistä me saadaan niin kuin käytännössä apua siihen, että se olisi niin kuin asianmukainen ja oikeasti meitä tukeva. Halujahan voisi olla mennä vaikka papiksi, mutta onko musta siihen, että kuka se viime kädessä niin kuin pystyisi ohjaamaan? Et käpylään olet menossa sinä, eikö niin? Mikä se on se meidän taho? Miten me edetään? Tai sinähän, tiedätkö sinä Aivoliiton edustajana nyt? No vähän niin kuin Kauko tuossa sanoi, että riippuu, että missä on se hoitava taho, se joka seuraa ja on vastuussa siitä kuntoutuksesta. Että se vähän vaihtelee teillä, että ikään kuin kenen suojissa te olette. No mulla menee vakuutusasiat 3 vuodessa ohi, sitten mä oon Keva-alla vaan ainoastaan ja Oussa. Et kun ajattelee, mikä se niin ajatuksena se, ettei kukaan jää yksinään pohtimaan ja puntaroimaan. Nehän on sellaisia isoja asioita, mitkä vaatii moniammatillisuutta. Niin. Että ikään kuin monelta suunnalta tulee sitä tietotaitoa sitten arvioida näitä hankalia tilanteita. Toisella se vaan tuntuu, että on yksin. Useinhan nämä sitten tehdään tämmöisenä ihan koordinoituna suunnitelmana tämmöisissä kuntoutustutkimusjaksoissa. Kuntoutustutkimusjakson aikana, niin kuin sanoit, moniammatillinen työryhmä sitten laatii semmoisen pitkän tähtäimen suunnitelman, että siihen voi liittyä ihan työvalmentaja, joka on yhteydessä sitten työpaikkaan, jossa järjestetään tuettu työkokeilu. Ja siihen liittyy tämmöinen dokumentoitu arviointi työssä selviytymisestä. Sieltä valitaan työpaikalta henkilö, joka tietää siitä työssä selviytymisestä ja pystyy antamaan luotettavan arvion, miten pärjää. Tähän tämmöiseen ammatilliseen kuntoutustutkimukseen niin monet
pääsevät vakuutusyhtiön tai VKK kautta, kun haetaan uutta ammattia, uutta koulutusta. En tiedä ihan tarkkaan sinun tilannetta, että onko tällaista prosessia käynnistetty keskussairaalaneuvottelun puolella tai jossain. Olisi tehty tämmöinen tavallaan ihan saattaen viety sitä prosessia eteenpäin ja semmoinen valvottu työkokeilu olisi järjestetty tai ollaan järjestämässä. Ei tässä vaiheessa vielä. Katsotaan seuraavat testit, onko aihetta siihen. Minulla olisi se jotenkin on jäänyt, että kunta jotenkin että se olisi ollut kunnan olisi pitänyt sen kunnan sen sosiaalityön, jos pitänyt hoitaa, mutta jotenkin tuntuu, että minulta on unohdettu. Ei yllätä. Olisi omasta kunnasta kyse. Se kun minä enää kovin paljon luotakaan. Ja tässä tietysti tullaan taas siihen ongelmaan, joka aika monesti tulee siinä, että tämä prosessinomaisuus ei tässä aivovammapotilaiden kuntoutuksessa ei kuitenkaan toteudu. Se ensivaiheen hoitohan saattaa onnistua tehokkaasti, turvataan elintoiminnat ja turvataan se kuntoutuminen. Mutta sitten kun päästään eteenpäin, eli toimintakyky alkaa palautua ja ruvetaan miettimään ammatillisia asioita, niin jossain vaiheessa katkeaa se johdonmukainen suunnittelu. Työryhmä ei toimikaan, ei enää pyydetä seurantakäynnille tai ei tehdä jatkosuositusta johonkin moniammatilliseen työryhmään semmoiselle jaksolle, jossa vietäisiin sitten sitä ammatillista suunnitelmaa eteenpäin, aikataulutettaisiin ja vastuutettaisiin tietyt henkilöt siihen mukaan, että tämä onnistuisi loppuun. Tuntuu ainakin mun kohdalla on sillä, että se ketä lääkäri mikä mulla on, niin se ei katso mitään muuta kuin niitä, mitä on ollut alkuun ollut se tapahtuma, eikä mitään muuta. Se on mitään haluakaan niin eteenpäin mennä asioissa. Ei se ole mitään huomioon, miten mä oon kuntoutunut, ei mitään. Se on vaan se näkee vaan se, mikä on ollut alkujaan, ei mitään muuta. Tämä on järjestelmäongelma, että siinä vastautuu. Miksi se kyttää vaan niitä tietoja? Ei mitään muuta. Voi olla, että siinä on se päivän ohjelma hänelläkin on niin kiireinen, että hänellä ei yksinkertaisesti riitä aikaa paneutua sitten. No pitäisikö siirtää tehtävää jollekin muualle? Mäkin voin mennä sen paljon, ei istu ja laatteleen samat asiat, mitä se mulle sanoo. Ja sen järjestelmähän pitäisi tämä asia organisoida sillä tavalla, että siihen pystyttäisiin paneutumaan niin, että ei pelkästään hänen vastaanotto, vaan sitten on sosiaalityöntekijän vastaanotto. Siinä on sitten neuropsykologi, tämmöistä työryhmää, joka sitten vähän pitemmällä aikavälillä teki sen perusteellisen kartoituksen ja suunnitelman. Niin. Ei siinä riitä se lääkäri. Niilläkin on semmoinen pieni piiri siellä, mikä ne pyörii. 3 ihmistä, sosiaalityöntekijä, neuropsykologi ja se lääkäri. Ne on kaikki samaa mieltä. Ne ei uskalla kukaan sanoa eri mieltä, kun tämä on tämä lääkäri. Kaikki on sen takana. Ei voi sanoa mitään muuta, mitä mieltä se on, niin siinä ollaan ja pysytään. Kauanko aikaa sillä se on? Puolitoista vuotta. Joo. Niin on aika mahdoton niin päästä eteenpäin siitä. Joo, kuulostaa harvittavalta, että ei pääse sitten kenties niihin tavoitteisiin, jotka voisi olla potentiaalisesti. Niin. Mutta millä? Kaikki on samaa mieltä. Kaikki on sen lääkärin takana. Joo, käytiin nämä läpi tässä. Mutta sitten josko tässä olisi vähän aikaa vielä, niin ei varmaan nyt kaikkiin niihin. Ei, mutta ne vaan on tämmöisiä tulevaisuuden juttuja, katse, Niin. että mitä sitten, mutta just varmaan tietoa saa, kun muistaa Ja kysyä. huomenna aamulla on sosiaalityöntekijän luento, hän tietää nämä palvelujärjestelmät, niin tavallaan sitä kautta tulee myös sitä kautta sitten. Entäs kauan teillä on aikaa nyt? No, aika itse asiassa meni jo, mutta sä oot nyt niin vauhdissa, että varttia vaille meillä oli aikaa varattu, mun mielestä tunti oli vaan varattu tähän. Niin aivan. Tässä Mutta tämä on päivän viimeinen, millä tässä on jatku muuta, ei meillä semmoinen Mikä oli tuo lyhennys, mitä käytit äsken, VKK? Mitä se on? Vakuutuskuntoutus. Joo. Siitä varmaan sosiaalityöntekijöille, jos teillä on huomenna hänen. Joo, meillä on huomenna aamulla ensimmäisenä, niin siinä mielessä tämä on hyvä lämmittely myös siihen. Joo. Se on hyvä, kun lyhykestäinen muisti niin heikko, että
Aloitetaanpa aamulla alusta. Niin. Ei, mutta nyt voi laittaa illalla kysymyksiä sinne Vikkoon ja sitten aamulla muistan, että ai niin nämä oli ne, mikä mua mietitytti liittyen sitten Tuossa olisi mielenkiintoinen nähdä se prosessiomaisuus oikeasti niin kuin kuvattuna ja mitä pitäisi tapahtua ja milloin. Ja keneen olet yhteydessä. Välittömästi, kun saa aivovamman. Siis miettii näin päin, että hyvähän sitä nyt on jälkikäteen mietiskellä, että olisi silloin ollut oikeutettu saamaan sitä, tätä ja tuota, mutta että kuinka moni jää niistä niin kuin oikeasti tippuu sitä, ei ole olemassa sitä turvaverkostoa, joka kannattelee sitä. Tästä kyllä puhutaan ja käydään koulutuksessa ja näin poispäin. Tuntuu siltä, että siellä toteuttavalla taholla ja sairaalaorganisaatiossa kuitenkaan ei sitten ne määrärahat eivät kohtaa sitä puhetta, mihinkä lääkärikunta ja ammattihenkilöstö näkevät tarpeen olevan. Asioita ei vaan järjestellä. Yksittäisen lääkärin vika se ei ole, että ne asiat ei lähde hoitumaan, mutta heille ei ole annettu riittävästi resursseja tai mahdollisuuksia. Eli pitää vielä ylemmäksi mennä valittamaan. Seurantakäyntiä sillä tasolla, että ne asiat tulisi hoidettua. Se on tämän päivän yhteiskunnan ongelma, että on se tuloshakuisuus. Niin on. Se on aika pitkälti just näin. Että on tietty aika annettu potilasta kohti. Siinä aikana pitäisi saada kaikki hommat hoidettua, että kerkii riittävästi potilaita käydä läpi. Että se on taas sitä, että tuottavuutta haetaan. Joo, olet oikeassa. Kustannustehokkuutta. Ja eri sairaudet ja vammat on vähän eriarvoisessa asemassa. Aivovammat on kuitenkin vielä vähän semmoinen, niin kuin sanoit, että ei ole niin selkeää systeemiä, kun verrataan vaikka aivoverenkiertohäiriöpuolen. Niin, tai sitten syöpätutkimukseen, mikä Suomessa että on ikään kuin selkeämmät ne prosessit ja linjat, jotka lähtee heti pelaamaan eri puolilla Suomea, mutta tämä on vähän hajanainen kenttä. Liitto koittaa kovasti kanssa tehdä sitten sitä työtä, mutta monesti hekin sanoo, kun he laittaa tiedusteluja vaikka erilaisista käytännöistä, niin ei voi vaikuttaa edes vastaamaan sitten. Että ikään kuin ei saada sitä semmoista kättä pidempää, että miten nämä oikeasti toimii eri puolilla Suomea käytännöt. Niin. Mutta se kertoo myös siitä pulasta, että ei ole aikaa vastailla sitten ja käyttää siihen työaikaa. Paljon on tehtävä tämänkin asian suhteen. Ja valtiovalta kiristää vahanoja enempi ja enempi. Se on Etelä-Eurooppaa. Pitää sinne saada hilloa. Joo, se on määrätietoista. Hei, siinähän se sun tulevaisuuden homma. Poliitikoksi. Tää on joko taas siellä. Saadaan mekin jotakin. Aivovammaa sille niin. On siellä pahempiakin nähty. Ei, on siellä nytkin pahempi. No niin, palataan maanpinnalle ja vielä jaksetaan hetken aikaa kuunnella. Itse asiassa tässä kyllä niin melkein toisen luennon aihe tähän menisi. En oikein näe, että pystyisin tätä 5 minuutissakaan käsittelemään. Että tässä kyllä aihetta riittäisi yli puoleen tuntiin tai tuntiinkin. Lähdetään näistä lääkehoidon mahdollisuuksista. Jotain voin kuitenkin teille tässä ihan loppuun raportoida, että mitä niin kun, mahdollisuuksia meillä olisi erilaisia oireita niin lievittää lääkehoidon avulla. Tämmöistä niin polinergistä lääkitystä voidaan käyttää tämmöisissä tilanteissa, kuten väsymysoireiden, keskittymisvaikeuden, aloitekyvyttömyyden, jopa muisti- ja käytöshäiriöidenkin lievittämiseen. Tämmöisiä asetilkoliniesterasiestäjiä, joita näitä tarvitaan Alzheimerin taudissa myöskin aktivoimaan vireystilaa ja näillä voi olla monillakin aivovamman saaneilla niin näitä oireita lievittävä, helpottava vaikutus. Miten sitten, kun kävin tämän samaisen tapaturman takia fysioterapeutilla, hän on tällä hetkellä aika paljonkin perehtynyt myös tähän ravintopuoleen, että ne niin kuin jätetään ihan toisarvoiseksi, vaikka niillä tuntuisi olevan, itse en ole kokeillut kyllä, mutta esimerkiksi aivovammaisen ruokavaliolla voisi olla esimerkiksi aika suuri merkitys siinä kuntoutumisen kohdalla. Onko tämmöisistä mitään tietoa ei kyllä ole itse asiassa. Niin että onko sellaisia satunnaistettuja kontrolloituja tutkimuksia tehtykään tiettyjen ravintotekijöiden vaikutuksesta aivovamman jälkeiseen toipumiseen. Että jos olisi, niin ne henkilöt olisi satunnaistettu
tietysti siihen ryhmään, joka ottaa niitä luontaistuotteita, jos verrattu sitten siihen, joka syö normaalia ravintoa, toipuvatko he paremmin kuin toiset. Luulen, että ei ole tehty näin seikkaperäisiä tieteellisiä tutkimuksia. Ja niin kauan kun ne tulokset puuttuu, niin en voi minä ainakaan sanoa juuta enkä jaata. Sitten on eräs toinen välittäjän järjestelmä aivoissa, tämä dopaminerginen, joka käyttää dopaminia käyttöaineenaan ja käyttöaiheita tämmöisissä ongelmissa, niin liittyisi motivaation laskuun, apatian ja ovekyvyttömyyden hoitamiseen. Tämän kaltaisia lääkkeitä, joita varsinkin tramipeksuilla käytetään myös Parkinsonin hoidossa, tukevat sitä dopaminin käyttöönottoa aivoissa. Ja vireystilan häiriöiden hoidossa niin tietysti kannattaa ensinnäkin kartoittaa, että onko ongelmia yöaikaisessa nukkumisessa, onko mieliala laskenut, onko masennusoireita, joka vaikuttaa tietysti siihen, kuinka vireänä pysyy. Ja sitten voidaan harkita jotakin näistä, joko sitten tämmöinen kolinergiseen järjestelmään vaikuttava lääke, Exelon, Rivastin, tai sitten metylfenidaattikonserttalääkitys, näitä fatiikkioireisilla käytetään monissa muissakin sairausryhmissä. Toisaalta näitä on käytetty myös nuorilla lapsilla ADHD-oireista kärsivillä, kuten tätäkin atomoksetiinia on käytetty. Näillä on tämmöinen vireystilaa parantava vaikutus, että poistaa sitä väsymystä. Saattavat helpottaa tarkkaavuutta ja oppimiskykyä ja muistia sitä kautta. Missä vaiheessa noita sitten lähdetään määrittelemään? Siinä vaiheessa, kun oirekuva on hankala. Eli jos se väsyvyys, vireystila fluktuoi, vaihtelee, että on välillä vähän niin kuin normaalimpana, mutta sitten on hyvin tämmöinen väsynyt olo ja silloin kun on voimat lopussa, ei pysty mihinkään keskittymään, ei tietenkään opi mitään eikä muista mitään oppimastaan. Että jos tämä on jokapäiväinen ongelma, että tämmöistä vireystilan vaihtelua tulee paljon, niin sitten voi lähteä ajattelemaan tämmöistä lääkehoitoa. Se voi olla joko koulunkäynnin aloittamisvaihe tai sitten työelämän aloittamisvaihe viimeistäänkin siinä. Haluttaisiin nähdä todella sitten, että jos ei ihan lääkkeettömästi ei pysty suoriutumaan kaikista asioista, tehtävistä, oppimisesta, niin sitten voidaanko sitä lähteä tukemaan tämmöisellä lääkehoidolla, parantaisiko se sitten selviytymistä. No, tässä on mainittu sitten tilanteita, joissa aggressiiviseen käytöshäiriöön voidaan keksiä joku näistä lääkkeistä. Usein on varmaan juuri epilepsiahoidossa käytetty karbamazepini tai valproaatti semmoinen vaihtoehto. Ehkäpä kuitenkin näitä sitten vältettäisiin, itse välttäisin näitä neuroleptiä psyykelääkkeitä. Ainoastaan hyvin hankalissa tilanteissa. Tämä aggressiivisuus tässä lähinnä tarkoittaa sellaista äkkipikaisuutta, ärtyvyyttä, impulsiivisuutta, että siihen saattaisi parhaiten purra joku tällainen mieltävalpraatti tai karbamazepinin lääkitys. Joskus jopa ihan beta-salpa ja propranololi on riittävä. Masennusoireet voidaan hoitaa uuden aikaisella lääkkeellä, joita on serotoninin takaisinoton estäjä lääkkeet, niin tuossa oli mainittukin. Citalopram on varmaan kaikkein yleisintä, että lähdetään kokeilemaan. Tai sitten sekä serotoninin järjestelmään että noradrenaliinin järjestelmään vaikuttavat takaisinesta lääkkeet, jotka lisää sekä serotoninin että noradrenaliinin pitoisuutta aivoissa. Mainittu näistä Cymbalta, Effexor, Remeron mirtazapini on tuo lääke. Näillä saadaan aktivoitua mielialaa. Okei.
Tässä oli kaikki. Kiitoksia. Nyt pääsette ruokaksi. Kiitoksia. Joo, ja nyt usko vielä sitten. Saako kysäistä semmoisen yhdessä muistikoulutuksessa esillä Alzheimerin taudin yksi merkittävä syy on taustalla, siis alkoholin lisäksi aivovamma. Joo. Mikä meidän tulevaisuus on? Kuinka suuri riski meillä on sairastua tähän, jos ei sitä suvussa ole tai muuten on niin terveelliset elämäntavat, niin onko sitä tutkittu tarkemmin? No kyllä se tiedetään, että esimerkiksi nyrkkeilijöillä, joissa on toistuvia tämmöisiä aivotärähdyksiä ja aivot hölskähtelee ja varmasti siellä tämmöisiä pienialaisia vaurioita tapahtuu nyt vuosien aikana. Se on ainakin riski sairastua Alzheimerin tautiin. Paljon on tutkittu ja puhuttu myös jalkapalloilijoiden riskistä sairastua Alzheimerin tautiin. Englannissa on tehty selvityksiä siitä, että kun siellä palloa pukataan päälle, että voisiko se johtaa semmoisiin pieniin traumoihin aivokudoksessa. Joillakin, minä en muista ihan tarkkaan sitä, että kuinka suurella osalla sitten aktiivijalkapalloilijoista on Alzheimerin tauti, että kuinka paljon se alttius eroaa normaaliväestöön verrattuna. Mutta sitä, jos muutama vuosi sitten oli tämmöisiä selvityksiä. Jokainen aivovamma, aivovaurio, olipa se akselivaurio tai aivokudoksen ruhdevamma, niin tietysti on haitta aivoille. Ja se, millä tavalla se voi näkyä sitten myöhemmin, vaikkapa joskus on lapsena aivovamman, niin näkyykö se sitten herkemmin jossain ikääntymisen vaiheessa, kun tulee 40 täyteen, 50 täyteen. Kyllä se usein näkyy, että sitten se tavallaan se reservi aivoissa käyttää niin tehokkaasti aivoja hyväkseen kuormittavissa tilanteissa ja varsinkin oppimistilanteissa ja vaativassa työssä, niin se voi sitten ehtyä nopeammin. Ja sitten kun lähestytään eläkeikää, niin voi tulla semmoista uupumiseen liittyvää oireilua, että ei jaksa pärjätä työssä ihan niin kuin muut. Sillä tavalla se ainakin näkyy. Ja tietynlainen riski sitten tämmöiseen toimintojen heikentymiseen voi olla juuri sitä kautta, että aivossa tavallaan se reservi on vähentynyt sen kudosvaurion seurauksena. Mutta kun käyttää aivoja optimaalisesti, liikkuu terveellisesti, syö terveellisesti, sillä voi parantaa aivojen terveyttä ja sillä voi tavallaan tuoda lisää sitä potentiaalia selviytyä tulevista haasteista tulevina vuosina. Että on myöskin tämä muistettava, että nyt kun huolehtii aivojen terveydestä kunnolla, niin siitä saa sitä käyttövoimaa sitten vuosiksi eteenpäin. Eli oleellista olisi hyväksyä nyt se aivovamman aiheuttamat oireet ja elää sen mukaisesti. Optimaalinen käyttö tarkoittaa just sitä, eikö niin? Eli nyt jos me yritetään niin kuin ikään kuin sinitellä parempaa elämää tai entistä elämää, missä me oltiin vielä hyviä, niin me periaatteessa tuhotaan sitäkin, mitä meillä on vielä jäljellä. Niin, varmasti se sopeutuminen siihen tarkoittaa sitä, että hyväksyy sen, että aivovamma on tapahtunut ja se on aiheuttanut näitä oireita. Että ei takerru siihen, että nyt pärjään huonommin kuin aikaisemmin, mutta ottaa tavallaan niin kuin etuna sen, että mitä on jäänyt jäljelle ja kuinka paljon pystyy tekemään asioita. Koittaa saada siitä sitten kaiken irti. Ja sitten kun uuden asian oppiminen onnistuu, yritetään kuitenkin sitä aktivoida aivoja. Et sitä kautta myös aivot kuntoutuvat ja aivothan ovat muovautuva elin, eli siellä tapahtuu kuitenkin uutta hermoverkon muodostumista, synapseja muodostuu lisää. Aina kun aktiivisesti aivoja käytetään, niin aivoverkot vahvistuvat. Puhutaan tämmöistä plastisista ilmiöistä aivoissa. Niin tällä tavalla voidaan vahvistaa aivojen kuntoa ja ennaltaehkäistä sitten sitä, että aivot eivät ole enää niin helposti kuormittuvia. Jos jäädään ihan paikoilleen, ollaan tekemättä mitään, murehditaan vanhoja, niin on ihan varmaa, että aivot ei kestä sitten kuormitusta niin paljon kuin jos sitä aktiivisesti olisi käytetty. Kiitos.